Hienoa, upea. Hyvä! Hyvä Roni, hyvä Santtu. Allu, kiire. Kiire. Älä katsele, tiputa vaan Allu. Tiputa vaan Allu, sulla ei edes. Allu. Katso, se on se jätkä mukana. Ei tuo viivalle vaan, jalalla vaan. Roni, kiire. Pallopeli jalalla vaarassa. Löysää pois ja pallo liikkeelle. Löysää pois ja kato kun tulee niin sitten väliin. Eiks vaan? Mene vaan, vie vaan. Hålla nu är deras anfallare. De spelar så som de pratar. Bra, snyggt. Allu, tiputa jo. Hyvä Allu. Kiire vedu. Älä mene vedu vielä. Ta. Nousu vaan vedu. Anna mennä vaan. Kokeile vaan. Hyvä vedu. Siitä vaan. Vedu hei, tuot pitää pois. Leonard lady. Rauha Santtu. Hienoa. Kärvo. On erot. Maalia kohde. Vedu hei. Älä mene kulmiko maalia kohde, että mikä siellä on tilanne. Pyydä ollut takaviisto. Takaviisto vaan pyydä. Hienoa! Ota vaan. Hyvä vedu. Tosi hyvä. Hyvä, nouse vaan. Lykkä toinen! Shoot! Pidät toi 23. Lukas! Lykkä nu! Allu! No niin, sä oot keltaisen vieressä sieltä. Hyvä Vito! Jaakko! Vedu! Santeri nouse. Passa bara lia med där. Ota vaan vedu. Hyvä vedu. Roni irti siitä, hei. Okej, borta med bollen, borta. Hyvä vedu. Oj, bra spelat killar! Och egna spelare! Håll egna spelare! Peli on pallon pelissä sitten. Jalat, löysää pois vaan. Roni! Bra, just det där! Yes! Roni! Yes! Eikö vaan? Onko uusi juttu? Näytä se, et se uusi. Ja valmiina hei. Montako palloa sut pitää tulla? Sun tarvitse pystyä suoraan palvelut. Vie etukäteen minne nurkkaan sä vedät, kun sä oot yksin tuolla. Ettei tarvitse odottaa, eikö vaan? Hyvä. Mene vaan Jaakko! Tosi hyvä, nyt oli hyvä. Johan nerot, Johan! Tuke! Tuke, ota kiinni. Pidä Sandri. Hei, Santtu, hei. Yes, bra spelat! Senast när det blir möjligt. Mene, äläkä kilju! Inte mera passningsstation. Ni måste se varandra på banan. Tuke, hei! Snabbare passningar. Det är mest trevligt också. Peitä Tuke! Bra passning! Rauha Jaakko! Varo! Rauha nyt Santtu!
Hyvä Jeremias. Hyvä Jerkku, hyvä Jaakko. Älä mene piiloon, sinne tulee vaan maalia kohde sitten, eiks vaan? Ei minikään kulmani, sulle tulee. Nyt on kiire tukee, rauha. Kaan! Seuraa Jaakko! Jää tukee. Hyvä Jaakko, hyvä Santtu, upeeta! Oi! Ykköskolla hankavat springa hänelle. Lakko soi hyvin. Ai silleen. Mä oon saanut kerran. Niin on mäkin, mutta ei se mene enää. Kato. Vaapara Lukka, vaapara. Mä soin! En ollut. Juu, Neero! Kato! Hyvä Jerkku. Mene vaan eteenpäin. Kervo. Veeti, vedä. Pum! Hyvä Jerkku. Missä me yksi pelaaja? Siellä. Ota vaan Roni, Allu, rauha. Artur din, kämpa. Rauha nyt. Liam din spelare. Roni esi. Bra. Mene Allu. Där. Hyvä Roni. Liam mot målet bara nu färdig. Liiku väli toinen. Yes. Noin, rauha nyt. Hyvä Allu. Hyvä Rasse. Hyvä Allu, noin. Maxi Kollat. Täällä on 2 vastaan 1 täällä ylhäällä, etkö nää? Ei ole färdig här nu. Eiks oo? Povara. Santeri, heti vaan tollaset. Rauha. Hieno Allu, vielä vapaat jalka vaan. Hyvä Allu! Eikä missään postipysäkillä! Etupuolelle vaan! Hieno! Hyvä Jerkku! Vedu ylhäällä mennä! Hieno, hyvä! Vedu! Yhdellä mennään tosta. 2 jätkää meni välistä, piti yhdellä syötöllä jättää. Älkää, 1 menee avauksessa, eiks vaan? Kavena Allu, kavena vaan. Ja nouse Allu. Nouse vaan jalka. Maxi, du måste ha dem. Hyvä Allu! Jerkko, katsokaa missä Jerkko on, kun saadaan. Ja missä Jerkko on, kato! Hienoa! Ja taas soi. Yes! Sakko ole kohdilla. Killa! Tuollakin saakka tiedetään missä sun pitää olla, mut sä et. Pyydä Jerkku. Tehdään vaan. Artur. Hyvä Jaakko, upeeta. Hyvä ja Rasse. Mene Jerkku! Miksi antaa ilmapallo? Pointilla on muuttanut Eikä vedetä Tuukka selän takana! Hieno jo tukee! Upea tukee! Upea Jerkku! Oho! Tuukka! Tuota! Yksi! Hyvä Jerkku! Ota vaan Jerkku vielä!
pommittaa sen. Hyvä Jaakko, takaa viista Tuukka. Rauhe Rasse. Tupo! Bra Leonard! Jaakko! Tippuu, Jaakko tippuu! Jaakko tippuu, toppari paikka sen! Tiputa Rasse! Jere! Selata toisen laitan. Passa! Just det din, ta dem! Bra, fint Leonard! Tiputa vaan tiputa vaan sun mies selän takana. Jaakko, kavenna tiputa. Laidat laittaa! Santeri Låt dem tarkkana. inte skjuta, på genast om de har bollen! Tukes kulmassa. Lukas! Roni! Rauha hyvä tuke, ota. Nu tar den du! Yeah!